kulman takana. Missä vain mä kuljen, kuiskii pienet katala. Pääni on jotenkin vahingoittunut. En edes muista, kuka olen. Ai. Se on paha. Mua paholainen vaani joka kulman takana. Minne vain mä kuljen, on tuo tunne mukana. Kaiken aikaa meni on vaakalaudalla. Ettekö voisi maksaa käteisellä? Niin kuin ennen. Ja milläs pankit sitten eläisivät? Tili on jäädytetty. Mikäs tuo? Se on valvontakamera, mutta se ei toimi. Olet kovin puuhakas nykyisin. Elämänilosi näyttää palanneen. Tunnen itseni voimakkaaksi, koska sinä innoitat minua. Tuo varjo aina auringosta osan piilottaa. Kauneimpiinkin uniin siipinensä lihottaa. Koira jää vahtiin. Se syö vain raakaa lihaa. Pidän sitä huolta. Se huolehtii itsestään. Älä yritä taputella tai tikat on heitelty. Onko sillä nimi? Hannibal. Mua paholainen vaani joka kulman takana. Puhukaa suomea. Teikäläiset oppivat nopeasti. Ette näytä suomalaiselta. Käsittääkseni tuolla on onneton ihminen. Meidän kai pitäisi auttaa häntä.